Tänään meillä on aiheena teemana koulu. Pitäisikö koulun joustaa perheiden toiveiden mukaan siltä pohjalta? Ja Astrid Thors, RKP ja Osku Pajamäki, SDP. Tervetuloa. Aha, hetki. No niin, sieltä. Yllättävästä kulmasta. Hyvä. Moi. Tämä otsikko saattaa herättää teissä, ja kuvastakaan ei saa sen enempää selkoa kuin otsikosta, mutta koulun joustamisesta niin tulee ainakin mieleen tällainen ongelma, mistä olen kuullut, että ilmeisesti Helsingissä on jo aika lailla rikas ja moninainen etninen pohja koulussa, ja sitten on jopa näitä uskonnottomia, joka tarkoittaa sitten sitä, että pitää ainakin nykymallin mukaan järjestää tosi monenmoista uskonnon opetusta, ja aina ei ilmeisesti välttämättä hirveän päteviä opettajia kaikille bahailaisille ja muille löydy. Onko voidaanko täällä joustamisen linjalla nyt sitten loputtomasti mennä, vai pitäisikö keksiä jotain jyrkempiä ratkaisuja, ajaa kaikki uskonnot pois kouluista tai muita, jos aloitat siitä? Ai sä ajat, että joustaminen, että se koskee uskontoja, koska meilläkin oli vähän vaikeuksia ymmärtää, että mistä oli nyt kyse tässä debatissa. Minä vaan halusin alkaa puhumaan uskonnoista. Okei, sinä vaan halusit, koska myöskin kaupungilla on sellaiset legendat, että vanhemmat ovat hirveän ilkeitä ja vaativat oikein paljon. Ja mun mielestä se on, ainakin mitä mä oon kuullut, niin se on kyllä enemmän urbaani legenda kuin totuus. Sitten joskus kun puhutaan, ja me tiedetään, että on ainakin yksi ehdokas, joka tänään Metrolehdessä mainosti, että kun hänet valitaan, niin kyllä suvivirsi säilyy kouluissa. Onko hän ehdokas täällä tänään? Mä en tiedä. Mutta siis monen kertaan on näin, että opettajat nimenomaan ovat hyvin tarkkoja tämän suhteen, ja vanhemmat aika paljon suvaitsevampia. Iltalehdet on hirveän tarkkaan. Niin. Mä lähtisin siitä, että monikulttuurisuus sinänsä, oli kysymys suvivirrestä tai mistä tahansa traditiosta, niin se ei ole rajoittamista, vaan sitä, että pystyisi oikeastaan mahdollistamaan mahdollisimman monia perinteitä. Tämä tulee sun kysymykseen siitä, että miten tämä uskontojen rooli koulussa, niin henkilökohtaisesti mä en näe niitä erityisesti kyllä tarvittaisi lainkaan niin kuin tunnustuksellista uskonnonopetusta koulussa. Mutta me ollaan tultu Helsingissä vähän välillä erikoiseen tilanteeseen, mullakin siis vaimoni lapsi, jos se näin sanotaan, niin hänen koulussaan rehtori oli järjestänyt tilanteen niin, että kaikkien eri uskontojen opetus on samassa luokassa kuin myöskin niin sanotusti uskonnottomien. Ja kun vaimoni siitä soitti ja sanoi, että tämä on nyt ehkä pikkasen erikoinen tilanne, että se, että me harjoita kristinuskoa, ei tarkoita sitä, että me oltaisiin niin kuin islamin tunnilla samaan aikaan ja vielä eri-ikäiset, johon rehtori totesi hänelle, että näitä pieniä vähemmistöuskontoja ja tämmöisiä, niitä on niin paljon. Ja sitten kun yrittää kysyä, että anteeksi, mutta tämä niin kuin meidän idea on just se, että ei ole niin kuin mitään uskontoa, että niitä pitäisi laittaa erikseen. Meillä on laki siitä, mutta sitä noudatetaan Helsingissä huonosti. Nämä on sitten ihan oma juttuunsa, ne kuuluu ihan muille ehdokkaille, että onko oikeasti jossain koulussa suurin vaikeus se, että lauletaanko suvivirsi tai ei, epäilen. Joo, no suvivirrestä tuntuu olevan lähinnä just huolissaan muutamat lehdet. Mä otan tämän nyt esiin, vaikka te varmaan olette tästäkin inhottavasti samaa mieltä, mutta Astrid Thors on maininnut, että ei kannata erityiskouluja esimerkiksi islamilaisille. Voitko vähän kertoa pidempisanaisesti tästä, vai olenko lukenut väärin? Niin, mun mielestä on hyvä, että on hyvin koulutettuja islamin opettajia, mutta luulen, että meidän yhteinen peruskoulu, ja tästä me tulemme kyllä olemaan niin kuin äärettömän yksimielisiä, että meidän yhteinen tasa-arvoinen peruskoulu on sellainen timantti, jota pitää säilyttää. Ja sitä kautta, jos kaikki käyvät yhteistä peruskoulua, niin on parempi. Jos mä inhoan valtavirran mukana oloa, mutta tossa mä kyllä peesaan sua. Joo, että siis me ollaan inhottavan yksimielisiä tästä asiasta, niin sä oot oikeassa. Okei, jos mä nyt asetankin tämän sitten näin, että
Jos aloitetaan Osku Pajamäestä, niin onko sinulla jotain, hiertääkö sinua RKPn toiminta kouluasioissa? Esimerkiksi, onko nyt ihan no ei se kyllä liity Helsinkiin mitenkään, tämä pakkoruotsin Itä-Suomessa, mutta tuleeko nyt mieleen mitään valittamista tähän väliin? Ei, siis meillä on ihan erikseen, meillä on opetustoimessa, meillä on ruotsinkielinen ja suomenkielinen jaosto ja siellä ruotsinkielisellä puolella on yhtä lailla sosiaalidemokraatit vaikuttamassa. Ei varsinaisesti. Mun mielestä ihan samanlaista nipotusta omien koulujen puolesta kuin ihan kellä tahansa kunnallispolitiikolla. Että mä en näe siinä suuria eroja. En näe myöskään, mä sanon, että ehkä suurempia eroja voi löytyä niin kuin Helsingissä niin sanottujen sopimuskoulujen ja sitten kaupungin koulujen välillä, ja sekin johtuu pitkälti lainsäädännöstä, kun että meillä olisi suuria ristiriitoja nimenomaan ruotsinkielisen kouluverkon ja suomenkielisen kouluverkon kanssa. On yksittäisiä tapauksia, mutta ehkä laajasti ottaen se kaikki liittyy näihin niin kuin kouluverkon leikkauksiin. Eli ei mulla RKP:lle mitään valittamista, muille on. Mä olin just tähän menossa, että kun olet muiden muassa ollut väittämässä, että yksityiset sopimuskoulut saattaa saada kuluihinsa nähdä liian suuria korvauksia, ja tähän ilmeisesti liittyy myös näitä kaksikielisyyskysymyksiä, niin onko Astrid Thors tästä samaa mieltä? No on se vähän mielenkiintoista, että tämä niin kuin lisä, joka on tarkoitettu, koska pienemmälle kieliryhmälle esimerkiksi kirjat ovat kalliimmat. No se on tarkoitettu, että sellaiselle, että niin kuin suomenkielisille, ruotsinkielisissä kunnissa ja päinvastoin, ja kuitenkin kouluilla, joilla ei ole tätä lisää kustannusta, saavat tätä niin kuin suurempaa korvausta, jolla voisi ylläpitää aika paljon enemmän kunnallista koulutusta. Joo, ja siis niin kuin Jaralle sanon, nämä sopimuskoulut, niistä yksikään ei ole siis ruotsinkielinen, mutta ne saa siis valtiolta tukea siihen, että niin kuin kunnat ylipäätään saa tätä tukea, jos siellä on siis lasketaan saaristoisuus, vieraskielisyys, ruotsinkielisyys ja muistuttakaa nyt mikä siitä puuttuu, haja-asutus tai muut. Ja nyt meillä on se tilanne, että Helsinki täyttää kaikki nämä kriteerit, mutta näitä, ja erityisoppilaat tietysti. Ja mutta paitsi saaristolaisuus, niin. Ei edes Lauttasaaressa. Mutta meillä on siis saaristoa, eli me saadaan myös sitä tukea. Ja nämä menee kaikki sopimuskouluille. Eli kaupungin koulut jää näistä paitsi, ja sopimuskoulut on hyviä kouluja. Siinä ei ole mitään, mutta on niin kuin, se epätasa-arvo liittyy siihen, että niiden tulokehitys menee eri suuntaan. Sopimuskoulujen tulot on niin kuin tavallaan jatkuvasti nouseva, kun kaupungin koulut joutuu kamppailemaan kaikkien näiden probleemien kanssa. Ja tässäkin me ollaan kyllä nyt ruotsinkielisten kanssa samaa mieltä. Ja no sanotaan, ei meillä ole mitään mittausta, että ovatko kaikki samaa mieltä, mutta mulla kyllä on siis kouluasioissa tällä hetkellä tämmöinen nimbi, että nyt ollaan tavallaan niin kuin lakkauttamassa 4 lukiosta yhden ollaan lakkauttamassa, niin kuin 25%, jos mä oon oppinut jotain koulussa. Vastaavan rajua leikkausta ei ole tehty suomenkielisellä puolella, ja jos me saataisiin osan tästä melkein 4 miljoonasta, niin voisimme ylläpitää sitä Sandelsin koulua, jossa on niin kuin musiikki-erikoistuminen ja jossa on tuotettu yhtä sun toista musikaalia. Et siis tää on niin kuin aika hassua. Susanna, tuut sä apuun sitten, kun me taistellaan niin kuin intohimoisesti tämän Sandelsin puolesta, jossa on siis tuotettu ihania musikaaleja, jossa toimitaan niin kuin koulun pitäisi olla. Että siellä on nuoristointa, kulttuuritointa ja koulua. Meillä on aivan liian paljon tätä, että siis niin kuin kaikki asiat on erikseen jotkut luokat toimivat jossain. Haluatko mä haluan pikkasen ehkä siirtää tätä keskustelua niille urille, mitä mä ajattelin tuon niin tematiikan käsittelevän, kun tuon otsikko saatiin. Me jäin miettimään, mun on pakko tässä kysymyksessä, Astrid aloitti siitä, mä oon loputtoman kyllästynyt tähän, että jokaisella on jotenkin oikeus nyt chattia vanhempia. Kaikilla on joku esimerkki vanhemmista, jotka vaatii kasvisruokaa tai feng shuita tai jotain vastaavaa. Mä väittäisin, että tämän hetken niin kun vanhemmat työssäkäyvät perheet joustaa joka hemmetin suhteessa joka suuntaan. Ja se mitä mä nyt on, mulla on siis 14-vuotias poika, eli yläasteikäinen. Ja kotona, bonusbarn? Ja kotonani asuu sitten myöskin ala-asteikäinen, itse asiassa
Bangkokista tänne muuttanut kaveri. Ja mä oon seurannut näitä ja voi sanoa, että niin kuin opettajista, mä lupasin, mun on pakko sanoa se, opettajissakin on kyllä aikamoinen variaatio erilaisia joustajia. Et osan kanssa asiat toimii, osa ei halua olla oikeastaan minkään muun kuin sen ihan perustruktuurin mukaan yhteydessä vanhempiin. Ja kyllä mun mielestä koulun pitää jossain määrin myöskin joustaa sen mukaan, kun vanhemmat alkaa tekemään yhä pidempiä päiviä ja muuta. Ei ole niin helppoa toimia, vaikka kasvatusvastuu on vanhemmilla ja koulun yhteisöön opettaminen on sitten niin kuin koulun opettajilla. Ja kun mäkin olin ajatellut sanaa, jota me joskus ajattelemme ennen kuin sanomme, joskus, niin tuossa oikeastaan niin kuin ongelma on siinä, että on enemmän liian paljon vanhempia, jotka eivät välitä, jotka erinäisistä syistä eivät välitä. Mutta meitä on kummastuttanut se, että miksi opettajien ammattijärjestö käy tavallaan tällaista kampanjaa niin kuin vanhempia vastaan. Ja miksi OAJ väittää virheellisesti, että opettaja ei saisi ottaa pois esimerkiksi veitsiä koulusta. Se on ihan täyttä peetä. Koska meillä on Suomessa, nyt olen vähän juristituristi, niin meillä on pitkään ollut erityisen tarkkaan säännelty nämä veitset ja semmoiset, ja ne saa ottaa pois ihan niin kuin hätätilot. Mutta miksi väitetään väärin? Mä en kässää, jos joku tietää. Niin... Ollaanko me molemmat myös sitä mieltä, että mä en myöskään halua opettajille mitään lupia näihin työrangaistuksiin. Mä en halua katsoa sitä, että minkälaisella niin kuin politiikalla, minkälaisella järjestelmällä rehtori tai kuka tahansa laittaa keräämään kaatuneen tarjottimen lattialta. Jos se homma toimii, niin se on ihan yksinkertaista, eikä tarvi mitään uusia elementtejä. Jos ei se toimi, niin näin myöskään tuo mitään lisäarvoa. Minusta tämä keskustelu on ollut viime aikoina aika hukassa itse asiassa. Kerro se Gustafssonille myös. Aikamme loppuu tähän. Muuten kerron. No niin. Olisi pitänyt kutsua Gustafsson tänne. Mutta kiitoksia teille. Kiitos.